maailmamme oli silloin massiivinen. Metsä oli itse asiassa aika suuri. Me vinkskapiot emme silloin olleet rasisteja, sillä parhaat ystävämme oli niinku sellaisia juttuja, mitä kutsutaan ihmisiksi. Mutta sitten, koska miksei, luonnon tasapaino järkkyi, vähän niin kuin silloin kun äitisi tekee X-hyppyjä, sellainen paha musta mies, oikein ikävä ukko, poistui miesluonastaan ja alkoi terrorisoida meitä. Metsä melkein tuhoutui, hui kamala. Moni joutui tästä edes kiidaamaan enkelin kanssa ja ihmiset pakenivat piluissaan, niin kuin mitkäkin nesset. Taitivatpa kaikki kupsahtaa. Buaa! Hui kamala, kun on pelottava tyyppi, Sitten minä tein sellaisia hokkus-pokkus simsalabim-juttuja ja vangitsimme KFC:n kanta-asiakkaan puuhun. Pelastaakseni perunakylin. Siksi on niin tärkeää, että sinunkin pitäisi oppia vangitsemaan KFC:n kanta-asiakkaita puuhun. Minäkin saatan tässä niinku kuolla tai jotakin. Hei, kuunteletko sinä nyt yhtään? Joo, totta kai. Siksi sinun on niin tärkeää opetella tällaisia juttuja. Ei kuuntelitte. Ei. Krista! Joo, kuuntelin minä tässä niinku koko ajan, mutta tämähän tapahtui varmaan niinku tosi kauan sitten, koska sähän oot jo tommonen vanha akka. Ja mua ei niinku itse asiassa totta puhuen ei kiinnosta tää asia niinku vittuakaan, niin mäpä tästä niinku häippäsin, niin heippa. Insert ääniefekti. Moro! Oi helvetti, taas toi saatana Seppo. Tää ihmettä sä oot taas hengännyt koko päivän sen eläkeläisen kanssa. Ei, en tiedä, mutta ainakin se on parempi kuin sinä, vitun hintti. Kot, lintuääni, kot. Caw. I'm the best of bosses. Don't mess with my crew. Headshot! Vitu keila. Pidän itsekin ruotsalaista lihapuolista. Nyt mä kyllä pieksin Niin, mutta siis niistä ruotsalaisista lihapuolista. Pipi. Vitun keila, mä oikeesti Turha yrittää vitulla. Vitun kinkeri, mä tapan sut. Okay, bet. Joo, mihin sä meet? Ai mun olkapää. Mitäs tämä mahtaa olla? Epäilyttävää. Mitä ihmettä? Mitä absoluuttista kamaluutta? Tyymäämme, kun mennään tonne ylös. Mikä vittu sitä vaiva? Joo, animäkö tuu takas. No en kyllä muuten varmana tuu. Ja toi on Aktua! Vipinä kinttuihin. Aktua! Apua, alikala. Aktua! Ikä lihapuoli. Heistä vitun vammanen. Aktua! Apua. Älä koske mua, saatana ahisteria. Aktua! Spit on that thing. Oot sä hullu, kun saatana lentelet tolle? Joo, sä niinku melkein delasit tai jotain. Minun täytyy kertoa asiasta sille mummelille. Niin mitä sitten?
Hei, ootappa nyt. Mitä siellä oikein oli? Vitu ämmä, kun ei saada kermelle mitään. Ninjahyppy. Seis siihen paikkaan! Mai. Kertoitko meille niinku salasanan tai jotain? Bruh. Vitun keilat toisessa töissä täällä. Oliks toista salasana? No all right sitten. Heippa, etu ikävä. Hei, oliks tää esiin se salasana? En mä tiedä, mä oon tyhmä. Mistä minä tiedän? Minä vaan kaappaan lapsia, jotka menee tästä ohi. Ramma. Hei mummeli. Ai, siellähän sinä olet. Minun pitäisi kertoa sulle, että tuolla oli niinku silleen, kun minä menin tuonne puitteen ylle, niin arvaa mitä? Sillä puitteen yläpuolella ei ollut puita. Ihan järjetöntä. Ja sit siellä oli semmonen ihan helvetin iso kivi siellä kaukana. Se oli vähän niinku sinä. Se oli semmonen juttu kuin vuori. Enkä minä näytä yhtään sellaiselta. Ja sen vieressä oli niinku semmonen ihan sika massiivinen sellainen niinku musta juttu. En niinku oikein tiedä, se oli niinku joku pilvi tai jotain. Niin siis meinaat savua. Mitä se semmonen on? Etkö sinä nyt tiedä mitä on savu? Sä oot aika tyhmä sitten. Katsoppa, minäpäs näytän sinulle lisää näitä Harry Potter hokkus pokkusista. Tämä on vihreä hehkuva esine. Tässä kohtaa minä selitän sinulle asioita, jotka eivät kiinnosta yhtään ketään. Esimerkiksi siten, että katsos, joku on syönyt tätä puuta. Hui kamala, varmaan joku majava tai jotain. No, mennäänpäs tänne ja katsos, teepäs tällainen lorax juttu. Excelsior! Autappa sitä kasvamaan. No ok. Sihpiridum lenti uusa. No eipä näyttänyt onnistuvan. Sinulla taitaa olla sitten vähän sellainen skill-issue. Sinun täytyy aina harjoitella enemmän. No ei nyt oikein tekisi edes niinku mieli. Mut mietin tässä niitä savukkeita tai mitä ne niinku olikaan. Luulisitko, että se voisi olla seksus? Ei tietenkään. Hän on jumissa ikuisesti se KFC:n kanta-asiakas. Hän on muutenkin liian lihava, eikä edes mahtuisi pois sieltä. No, pitäis sinä lopetat vanhen mummen kiusaamisen. Menisit takaisin keittiöön. Niin, mut kuka siellä tupakoi sitten? Noniin, heippa. Mitä jos joku myy tupakatuotteet siellä laittomasti? Katsotaanpas. Seksus. No voi ihan vittu. No mitä se mummu meinas? No se jäppäs mulle yhdessä Dr. Seuss-kirjasta. Jaha? Niin, ja se sanoi, että sä joutaisit johonkin eristykseen, koska sä oot niin vitun vammainen keila. Lästä suurella podella! Ei, punainen. Ei taas punainen. Paisalta risut ja männyn kävyt. Minä olen tulossa siihen suuntaan ja lähestyn suurella nopeudella. Hei. Ei vittu, minä tipun aika nopeaa täältä ylhäältä, ai helvetti. Ei moi, terve. Abrakadabra simsalabim, me ostaa vaikka uusi Lego-setti. Ai helvetti, mitä? Ja mikäs prostituutti sinä sitten olet? Vau, tein just jotain. Onkohan tässä pelissä Valdemagia? Mikä toi? En nyt joltain saatana sikiöltä. Hei. Kuolitko sinä? Se on itse asiassa vain teoria siksi, koska ei vittu, kun sä oot seksikäs. Seuratkaa minua, oppilaat. On sul vaan makea fleda. Rauhoitu, ei me syö sua. Se taitaa olla vähän skitso. No äijää.
Mustikalat pyörittävät salaisesti varjohallitusta meren alla ja banaanit ovat korealaisten mielenhallintalaitteita. Olen oikeasti Batman! Juuri niin, ja minua sanottiin ennen Didiksi, eikö siis Badiksi. Oikein mukava tapa. Bonjour! Ja mistä sinä olet sitä kotoisin? Olin just taas äsken töissä Mäkkärin kassalla, mut hei, vapauduinkin siitä orjuudesta ja nyt olenkin aivan vapaa. Hei, kerranpas teille semmosen oikein hauskan jutun. Joo, Didi on mun nimi, ei mikään räikköisen kimi. Mujasi minä vien ja lapsisi koskettelen. Mä rokkaan ja paasaan, taidan muuttaa Vaasaan. On niinku isokorvainen Eminem. Suostumus iästä välitäen. Kosmetiikkamme ei ähöitä syöpää. Täysin aivovammainen, pahasti autistinen, mielivaltainen, skitsofreeninen. Ne minut auki leikkaas, kun joksikin emo-girliksi meikkaas. Hei, haluuks ostaa kristalleja? Mä oon Heisenberg. Tässä tilauksen rouva. Mitä ihmettä tämä on? Haluan puhua esimiehellenne! Meksikolainen HC maistuu jo soose. Täysillä volyymella joku soitti Kanye. Joten kuulkaa sanojani ja vältelkää jätkää nimeltä Kari. Ja mieluiten muitakin ihmisiä. Mitä? Ihmisiä? Ei, helvetti, miksi? Brouski chillaa, ei täällä oo mitään ihmisiä. Ne on poissa. The devils. Sukupuuttoon kuolivat. Niitä on olemassa vain tarinoissa. I wanna eat some balls. Hyvän makuisia noisen pallit. On ollut hauskaa, mutta nyt mä leftaa. Adios, amigos! Sori, pörssi jäi kotiin, en voi maksaa. Hei, minä vielä täällä. Hei, apua! Voi isä, mitä luulet? Voisiko ihmisiä vielä olla olemassa? No oletko sinä nyt ihan vajaakki? Kai sä nyt niin pöljää, että sä nyt oikeesti uskoisit häntä. Häntiä? Ei ihmisillä oo häntiä, niillä on isot giatit ja ne pitää shortseja ja ne sanoo, että hei padalla! Näyttääpä maukkaalta. Näitkö sinä oikeasti ihmisiä? Oliko ne sillä vuorella, miltä se mummo näyttää? Joo, siellä oli ihan massoittain homoja. Hei, mihin sä meet? Vau, tää on tosi kivan näköinen tää paikka. Ihan mahtavaa sää täällä, niinku Pekka Pouta varmaan sanois. Mihin sä Pyykkä oot menossa? No sinne vuorelle. Ansyklinen on dissosiatiivinen päihde. Hei! No mä ihan säikä. Kuulin, että olit just menossa sinne niinku vuorelle tai jotain. No varmaan, koska mä sanoin niin. Älä mä jaksa, et sä kuunnellut mua yhtään! Niin. Jumalan kautta sun kanssa, vitun pöliä. Se on sit semmonen niinku viimeinen paikka, mihin tommonen pikku öttiäinen haluais mennä. Kato tää! Luuleeks, et luonto teki tän? Luuleeks, et laitoit itse, että saisin parempaa pingiä, että voisin olla stuumeini? Ei! Oli ne saatana ihmiset! Jäädä tänne, täällä on tosi kivaa. No on se nyt vaan kumma. Ei oikeesti, sulla on kivat reide. Eikö siis siivet? Hei, lenneltäis vaikka ihan pikkusen vaan täällä. Didi. Didi. No tuleeko nää? Mun sydän. Mä kuolen. Näin sitä käy, kun antaa naisille oikeudet mielipiteisiin. Vitun nössö, no ehkä sä voisit vaikka ottaa vaan mua täällä. Voi kun on oikein mahtava idea, mutta hei, mikset sä vai jäis tänne vaikka munkaan? Se on ihan fine oikeesti, mä tuun takas ihan just. Saan epäillä. Pelottavaa. Mitä ihmettä? Mikä tää? Kat. Didity. Vittu, ne oli ihan kamala. Mitä? Mikä? Verta. Eiku onko ees?
Aika paljon punaista. Amerikan uudisasukkaat ei varmaan ainakaan tykkäisi. Mitäs siellä menee, Erkki? Valmiina. Mitäs siellä, Frederik? Muy bien, yo är el primo. Entä mitäs siellä, Zack? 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 Zack! No joo, älä nyt märise siellä. Liikas siitä puitten märkkäämisestä ja valäämistä? Joo, ihan just. Älä nyt suutu, vitun keila. Miks toi vittu City Boy on täällä kesätöissä? Ai jaa, sä otat tätä vakavasti. Ei toi skidi kyllä mettään kuulu. Kyllähän tää jätkä ihan okei. No onpa vaan musta. Sainpas! Voi ei, mitä? Ei. Ei. Yeah! Nappausyritys. Ai. Perkele. Tuu takas valopararo. Tuu takas. Mitä? Mitä? Yeah. Häh? Onks tää joku Ender Pearl? Varma. Hokkus pokkus Simsala Bimme, ostaa vaikka uusi Lego-setti tai jotakin sellaista. Oi kamala, minun täytyy pelastaa hänet. Oi ei. Ai. Äiti. Surman syöksy. No olet kyllä aika painavia. Älä mene, sanoin jää tänne, sanoin kuunteliko, ei kuunnella diddyä, ei. Ja kukas tää on? Kengät. Ja no vielä adidakset. Siiseli! Edessämme näyttäisi olevan puu. No voi ihan vittu. Vau, kuinka mielenkiintoista. Yeah. Massia! Tää jätkä onkin vaan joku köyhä. Tossa on kuva sen perheen kanssa. Aika liikata. Rahat tai henki. Ota mitä haluat, en kerro kytille.
Onpa tää puu massiivinen. Oot sä okei? No mitäpä luulet? Mitä täällä oikein tapahtuu? Tuollainen joku ihme mörkö koitti syödä sut. Ai muumeista. Me legit niinku pelastettiin sut. Hei, mihinköhän se pedo muuten meni? Tää vittu. Herää pahvi. Jumalehissa, mikä paineaine. Luulin, että just näin niinku ihmisen tai jotain. Ihminen! Tuoko on ihminen? Joo, on se. Tapas se, raiskaa se, tee jotakin. Esität sulla isommat tissit ne pelkästä. Yo, back off, bro. Älä huoli, tää on Efficiency 5 Minecraft-miekka. Älä pakota mua tökkimään sua tällä. Vitu hintit, rauhoittukaa. Toi koitti murhata sut. No enkä. Vaan siihen. Nyt loppuu. Ainoa, joka koitti tappaa ketään, oli se ihan helvetin rumaa mörkö tuolla. Ai mörkö? Mikä vitun mörkö? Se, joka söi sen puun. Se oli aivan kamalaa. Puun? Mitsä tyykö nee? Hei, onko mä kuollut? No et. Se kyllä järjestyy. Mikä vittu sua vaivaa? No on varmaan kännissä sitten. Eipä ollut. Totta kai. Ja mikä vittu sä oot, niinku joku satana keiju tai jotain, onko se joku vinksi? No totta kai. Entäs jo, oot sä oikeesti ihminen vai ootko sittenkin siiseli? No viimeksi kun tarkistin. No kuules, mikä goblini siellä nyt olitkaan, niin minäpäs nyt vaikka leftaan täältä, tää ei oo niinku enääkin Hui vittu, mitä? Nyt ollaan sitä vissin Nicolas Cage in the Surfer. Miten edes pysyn tässä kyyvissä? Ja mitä? Onks toi Jaws-musiikki? Mitä? Ai tuostako se johtuikin? No se meni ohi. Ei saatana. Moro, mun nimi on Jeff the Landshark. No nyt alkoi pelottaa. Pelkää teemamusiikkiani. Miltähän se tuommoinen maistuisi? Helvetti, on niinku ne trapit krännyssä. Onkin halunnut lopettaa vegaanina olemisen. Helvetti, se tulee. Hei Rooski, nyt oikeesti pysäyt. Ei luulla, että voitais syö meidät. Ääntä kohtuus. Lätkö sä nyt ihan varma, että haluat tulla syödyksi? Jälkkäri saatu. Tervetuloa Vore-fantasioihin. Namimaskis. Ei, älä syö sitä. Se on ihminen. Mikä se semmonen on? Se on vähän niinku semmonen maukas ja mehukas makkara. Oota. Bro, se on niinku ihan nonchalant redhead chill guy. Jaa. Oisit nyt heti sanonut. No kiitos vain, herra. No nyt pitäis mennä syömään pinaattikeittoa munaan kanssa. Ootko okei? Mitä mulle tapahtuu? Mä oon melkein yhtä lyhyt kuin Kevin Hart. Kotistin sinut. Mitä? No sehän oli silleen tosi hupihauska juttu. Eihän siinä niin oikeesti tietenkään pitänyt käydä. Mut hei, tiedän yhden mummeli, joka voi korjata tämän asian. Teit musta jonkun vitun Peter Dinklagein. Just niin. Vau, onpa se aika fiksu, tapetaan se. Olisi paras lähteä, alkaa olla aika myöhä. Mikä sun ongelma on? Mie en lähde mihinkään, nyt palautat mut ja vähän äkkiä. No voisin sitä kai yrittää. Yrittää? No oikeastaan minä vasta harjoittelen. Kiva, joku amatööri kutisti mut. Mulla menee Suomi-Ruotsi-ottelu väistä. No ihan sama, yritä vaan. Okei. Alakazam, Alakaziem, liittovaltion vankilaan, sinut nyt vien. Joku siipimutteri. Tom Hanks. Adam Driver.
Toi on Danny DeVito. Akuankka. Ehdotan kanaratsastajaa. Oh, sori, yritänkö uudestaan? Joo, kiduta sitä. Ei tarvi. Kiitos, mutta mennäänpä vaikka mieluummin tapaan sitä mummelia, mistä kerroit. On Zack. Hail. Kivaa tavata. Sinä tulet rakastamaan perunakullia. Se on aivan mahtava ja ihmeellinen paikka. Tule, Diddy voi kantaa sinua. Mitä? En mie tuohon en ole koskemassa. Sillä on varmaan joku salmonella tai jotakin. Hyi saakeli, miten sä edes kehtaat sanoa tollasta? Ei Toni, näkyykö säkkiä missään? Nää se työvuoro loppui ihan just. Se varmaan lähti aikaisemmin. No saapa vaan oleva saatanan laiska enää nykynuoret. No vaikka sitten niin. Mitä ihmettä on? Hei Toni, luuleeko että metsätyökone kestää tän söpöläisen? Joo, tää konehan syö ihan kaikkea. Vähän niinku sinä, vitu keiso. Mä syön kyllä kohta sut, poika. Herkkuja. Minulla on niin paljon kysyttävää. Niin kuin, miksi ihmiset ovat palanneet metsään? Ja mikä se oli se hirveä mörkö, joka koitti syödä sinut? Ei se ollut mikään muumihahmo. Se oli sellainen kone. Mikä on kone? Semmonen juttu, joka katkoo puita. Kamalaa. No vaan, jos asut puussa niin kuin röllipeikko. Minähän asun puussa. Aha. Sinähän et ollut missään tekemisissä sen koneen kanssa. Ethän? Mitä minä? Ei todellakaan. Ei mitään sellaista. Oho. Miten minulla olisi mitään tekemistä semmoisen kanssa, joka katkoo puita? Voisiko se tulla perunakulliin? Ei tietenkään. Ei oo mitään huolta. Miksi? Koska se on jumissa. Minä tiedän. Ne ovat ne punaiset merkit puissa, ne jotka näyttävät vasaralta ja sirpiltä. Ne ovat varmasti taikuutta. Joo, just niin. Kuule, oot sä vitun helinäkeiju aika fiksu. Haluan oppia sinun taikuuttasi. Aha, joo, okei. Tuu tänne. Tuu tänne. Mikä se on? Se on tuli! Tuli? Ai! Varo! Damn, sä otit aika paljon damaa. Haluuks medkitin? Mitä vittua sä jäppäät?
Herkullista. Maukasta savua. Ydinmaitoa. Ja mikä on tämä ihana vihkokin? Ja miten pääsin pois siitä puusta? Tietenkin ihmisten avulla. Niin ihania atuksia. Niin fiksuja. Minun on vietävä tämä ihana ihmisjuttu. Perunakkoliin. Uusi tehtävä, pojat. Te menette perunakkoliin. Haluan teidät sinne aamuun mennessä. Aamuun? Ei tai onnistua. Paiskokaa sitä töitä kovemmin. Tuplavuorot, ei pausseja. Ei pausseja. Ja muistakaa, että riittää öljyä. No käskystä. Tehdään just niinku toi radioääni sanoo. Ei Toni, tiedätkö mitä tää tarkoittaa? Joo, rutosti ylitöitä. Miten ihmeellinen lähete. Tämä alkaa sujua. Olen varma, että meidät on luotu sielun kumppaneiksi. Lyö mua kerran. Lyö toisen. Niin mukavaa. Tyhjäks ostan KFC:n. Tykkään myös vesimeloneista. Puuvilla poimin pellolta varmaan koska on musta. Kun presidentiksi tuun, maalaan valkoisen talon. Putkeiloja on, ja minä olen pallo. Pelaan NBA:ssa ja pelkään poliiseja. Osallistun usein jengiväkivaltaan. Ja kesällä rasvaan vain jalkapohjani. Nyt heti oilapaa. Randy on sinne tulossa. Taivalta puhuta. Kuul äiti oma jauhetta. Puuvillaan poimin pellolta. Varmaan koska on musta. Joo, kriisistä. Joo, animekää. Vitun mulkinut. Näkyykö sitä missään? Mennään takas, se on varmaan vaan kotona syömässä. Joo, syömässä jotain toista. Se on kunnossa. Jatkakaa etsimistä. No etitään. Joo, etitään me. Joo. Pipi. Etitään. Kyllähän me etitään, toivottavasti niitä ei Mitä jää. me etitään? En mä tiedä, jotain Pipi. ämmää. Joo, Mikä kattokaa. tää on? Wow. Pipi. Totako me etittiin? Ei se kyllä näytä Ikea lihapullalta. Tää on siis legit aika mahtipontista. Millaisia puut ovat siellä, missä sinä asut? No ei ihan tällaisia. Mä asun kaupungissa. Missä kaukaisessa punkissa? No ei vitun pöliä, kun siis kaupungissa. Siellä on siis niinku rakennuksia ja ruuhkaa,
Teitä, valoja. Siis niinku kaupunki. Vitun pöliä, miten sä et tiedä mikä semmonen on? Ei siellä oo paljon puita. Miten kukaan voi elää ilman puita? Helposti. Mutta puut antavat elämän. Ne tekevät pilvet, sateet ja ilman. No onhan mennä nyt vittu ilmaa. No joo, jos haluat saada kaikki sun mineraalit yhdelle hengenvedolla. Etkö ikinä kaipaa metsälle puhumista? No mä en oikeastaan oo skitso, enkä niinku puhu niinku puille, et joo. Minä teen sitä melkein aina. Aha, mitäs se sanoo? No kuuntele. I hope they put you into quarantine or lock you up until you turn 18. So maybe then I'll never have to fear that you might suddenly bite off my ear. Please don't bite off my ear. I can't say goodbye. My face will be too mangled to identify. If I could get your house repossessed, you'd be forced to relocate to your grands in the northwest. Mitäs te keijut niinku teette? Mitä meinaat? Siis niinku käyttekö te niinku tyylin töissä tai jotain? Mitä niinku on käydä töissä? Eli ootte siis kaikki työttömiä? Mitä sä niinku teet koko päivä? No autan asioita kasvamaan. Ja, aika siistiä. No ei se kyllä aina niin siistiä ole. Eikö siisti meinaa siis niinku viileetä? Mitä sä ukko selität? Niin, siis niinku kuuma tai paha tai sigma tai jotain. Peistä jo ranskikset pussiin, broski. Meinaa siis vähän niinku, että sä oot aivan sairas skibidi sigma. Ja sekö on hyvä juttu? Eikö siis siisti? Joo, nyt me kommunikoidaan. Sigmaa. Mikä tuo ääni on? Huomenta! Mitä sinä teet? No miltä näyttää? Kirjoita sun nimeä. Kato nääks. C-R-Y-S. Ukko, mitä sä teet? Sun pitää tehdä noin. Kato, pistä ton sen tilalle K ja siinä on mun mielipide tästä asiasta. Ai kys! Sinuna kyllä tottelisin tota lutkaa. Ihan oikeas, sun pitäis tappaa itses. Vitun pöliä, ei sun pitäis vahingoittaa puita. Ei se vaan tajuu. Sanoinko mä siis niinku jotakin väärin? No, mistä suunnasta pääsis sinne Perunakulliin? Aha! Vinin työntö! Mitä sä ukko teet? Star Wars siirtymää! Paska tai äijä. Eiks tää oo mahtavaa? No vaikka sit niin. Vau! Mikä tää paikka on? On kertonut sulle jo jotakin 70 kertaa, että tämän paikan nimi on Perunakulli. Ei Krista, mikä vittu tää on? Mikä örkki toi on? Varo Pekka, se on ihminen. Hei mitä? Hei mitä vitun friikki teet? Mitä vittu? Miksi se syö mua? Se syö mua. Mitä vittua? Et oikein ihminen. Vitun läski päästä irti. Ei kun sitten syömään No vaan okei, pojat. tehdään se oikein. Mitä läski kohtaa syö mut? Hei, se on mun ihminen. Siitä meni. Backflippi! Lähesty suurella nopeudella. Ai, mä sokee. Minä näen, se on ihme. Minua onkin kutsuttu otsikkokortiksi. Ei hätää, mun palvelut on taas käytössä vaan 20. Kuka ei halua panna mua? Hei, kyllä mä haluun Batman. Ai oikeesti? On varma. Vain hölmöt ovat varmoja. Niinkö? Varmasti. Ei helvetti. Vitun Menin lanka, pöliä. ei ois pitänyt sanoa tolleen. Krista, missä tällä ollaan tosi huolissa? Mikä teijä? Isä, tämä tässä on Zack. Kuistu rullaat sä pullaa? Hän on sairas Skibidi Sigma. Mikä sitten? Se on ihminen. Heitet nyt Vieläkö niitä olikin? Mä löydän Kun mä oon kaikki hyvä levas. Mitä? Eikö se oranssi? Ehkä se osti sen temusta.
Minä kyllä luulin, että ne olisi niinku paljon isompia. No kävi yksi pikku vahinko ja se vähän niinku kutistui. Mutta mieti, ihmiset ovat palanneet metsään. Jep, ja tontin arvo laski taas. Älä aina vaan valita. Ekaksi lähtee kaikki nämä puut, sitten tulee teidän tiet, teidän kauppikset, teidän femboyhuuttersit, teidän prismat, teidän lidlit. Luumumehun hinnantarkistus. Mikä juttu? Krista, missä oot ollut? Oot ehtinyt syödä joka paikasta. Seppo, et ikinä usko mitä löysin. Eikö ookin mahtavaa? Pitäisikö tästä pyytää vaikka joku pääsymaksu? Eikö sulla nyt muuta kerrottavaa? Mä oon ehtinyt syödä koko päivän ja sä vaan haluat näyttää mulle joku tällaisen blondin mandariinin. No mutta kun tää blondi mandariini on ihminen. Ai tilasitko sä taskukokoisen? Oi, tuu tänne, en osaa viheltää! Siis nää on legit ryöstänyt mut. No, Seppo, miksi et vaikka kertoisi meille tästä löytämästäsi oudosta pälikästä? No, se on itse asiassa aika yksinkertainen. No, se on kova kukkivi ja se on onto kuten päät. Ja näyttää siltä, että sen sisältä tulee tällainen ihme letkujuttu. Se on mun Sony Walkmani. Mie kuule löysin sen, niin mie selitän se. No okei, Legolas, mikä se on? No, se on ihan selvästi... ihan se on... Hei, mihin te menette? Se elää! Ja se on vetu äänekäs. Se on nauhoite. Siis niinku musiikkia. No, minä en tiedä mikä on nauhoite, mutta minä tiedän mikä on musiikkia. Tuo ei ole kuule sellaista. No niin, tanssikkaa nyt niinku Megamindin lopussa. Ei oikeesti, tulkaa nyt. Nyt oikeesti. Mä kaanteat kaikki pois eestä, saatana. Helvettii siitä. Melusaastetta. From the screen to the ring to the pen. My crown, that's my bling. Always Lapsen heittoa! see, I believe that if I see it in my heart, smash through the ceiling, cause I'm reaching for the stars. Vieläkään tajua, miten tää liittyy ikään lihapuuhun. This is how the story goes. I guess this is how the story goes. I'm in the thick of it, everybody knows. They know me where it snows, I skated and they froze. I don't know nothing but no Aikamoinen bangeri, mut ei niinku ikään lihapullu. Pipi. Highway to heaven, I'm just cruising by my lawn. They catch me cold. My faith in God, mine in the sun, I'm by the soul. My life is hard, I took Mikä vittu näitä nykyajan nuoria vaivaa? ain't nobody gon' save you, man, this life will break you. Mikset vaikka tuu mun ja poikien kaa voitais lanittaa vähän squadseja. Paitsi jos näytössä pelata. Jack. Hei, kyllä mä osaan Forttia pelata, broski. Kaapataan! Hei, ottakaa se, mitä Sitä pitää tehdä mehöjen kalloihin takoa, että sitä ei saa syödä. Perkele. Tule, Zack. Meidän lihapulla karkaa. Nähdään sit vaan blondi mandariini. Vau. Unohtaa et saa, et milloinkaan.
Ajattele mua, se muistot vapauttaa. Tämän hetken voitko tallettaa sun sydämen piilopaikkaan. Eksynyt jos oot, taas muista mua. Näytän sulle kirkkaan tien, tähti ohjaa sua. Hetket kalliit maailman, kadota ei näin voi. Eksyä et saa koskaan. Vielä näen sen haaveissain piilopaikan. Se unin kätkettiin ja vaikka tie sut harhaan vie on tärkeää. Muista piilopaikkaa. Sitä unohtaa et saa. Ei ollut kaikki turhaa, kun mietit elämääs. Voit hetket nämä muistaa. Ne ovat sinun vaan. Ovat sinun vaan. Ovat sinun vaan. Mitä vittua? Tavattiin eilen. Muista piilopaikka. Se unin kätkettiin, vaikka tie sut harhaan vie on tärkeää. Piilopaikka, et unohtaa sä saa. No, nyt minun olisi kai paras mennä etsimään se mummeli, että hän voi tehdä sinusta taas massiivisen. Ei kiirettä. Ei, kun oikeesti. Kaihan se voi ne huomissa ottaa. Ei, kun minun pitää kertoa sille sinusta muutenkin. Spinjitsu! Oota tässä, tuun takaisin, vaikka niinku en ikinä. Häh? Ai, muuttuko mun sormet valomiekaksi? Mitä hittoa? Siis tää legit ei oo niinku mahtipontista. Baby oil jaa. Metsätyökone! No voi vittu. Juoskaa pikkuiset. Kyllä minä teidät saan kiinni sitä perunakullissa. Hei vanha mummeli. Mummu. Hei vuorimummu, arvaappa mitä? Kävin siellä paikassa, joka näyttää sinulta, ja tapasin blondin mandariinin. Hei tuuppa, nyt haluan, että tapaat sen. Lähtikö sulta kuulo? Vai kuolitko? Kai mä oon sun testamentissa. Voithan sä Eukko parantaa sen? Joku todellinen mähö on mussuttanut tämän puun. En voi parantaa sitä. Enkä voi estääkään sitä. Säk voi! Minä tiedän mikä teki tämän. Se on sellainen vitun ruma mörkö, jota vasta ihmiset taistelee. Niillä on sellaisia taikamerkkejä ja...
Miten? Mutta Zack sanoi... Ei. Ihmiset teki sen. Aivan kaiken sen. Jou, Winx Club-tyyppi, joka sanoi mulle Heil Hitler, missä sä oot? Hei, mitäs täällä on tekkeellä? Mistä sä oikein puhut? Tiedä kuule tasan tarkkaan, mistä mä puhun. Metsä. Sä tiedät, että mitä sille tapahtuu, eikö niin? Hyvä idea. Kysytään appelsiiniserkulta. Ei. Krista. Sinä valehtelit minulle! Ei, oota nyt. Toivoisin Star Wars vesipullo. Toivoisin vaan, että ne ihmistarinat ois totta. Ei ne oo täällä suojelemassa metsää. Ne kaataa puita. Ne niinku legit tuhoaa metsää. Ja mie autoin niitä siinä. Se lepakkopedo oli oikeassa. Olinko? Ne tulee tänne päin, niitä ei voi pysäyttää. Teidän pitää lähteä. Se on toi hullu eukko. Ei helvetti myykää sä meidät johonkin. Mä pelkään vaan hyvän naisia. Ne ihmisvajakit ovat vapauttaneet seksuksen. Kerääntykö kaikki tuonne oikein erikoiseen paikkaan? Zack, tiedätkö mitä? Sä oot just niin kuin mä. Täys vajakki, jota kokka ei rakasta. Et oo hullumpi homonistiksi. Siitä puheen ollen, oisko nyt ne 20? Niin kuinka se saattoi. Meillä oli musiikaalinumerokin yhdessä. Isä. Missä se läski papparo on? Aikojen alusta asti olemme olleet viherpiipertäjiä ja vegaaneja, mikä on outoa, koska meidän kuulisi suojata kasveja. Meillä kaikilla on ilmeisesti paha dementia, koska olemme unohtaneet Loraxin taikavoimat. On koittanut aika laulaa jälleen kasvakoon. Siemen, muistakaa, esittäkää ymmärtävänne puiden puhetta, vaikka ne puhuisivatkin vietnamia. Vihreä hehkova esine. Ilmalento. Siis miksi nämä kaikki puut Michael Jacksonattiin? Mennään! Hei, Krista, mä tajan lähteä maitokauppaan, heippa. Parkour hyppy!
Uusi outfitti ja ihonväri saatu. Nyt on aikasi tulla vegaaniaktivistiksi, Krista. Piiperrä vihreänä ja logistiikka loi ekoa. Kaikissa vihreissä hehkovissa esineissä on luomisen kaikki taikavoima. Ja niin on sinussakin, koska olet vihreä hehkova esine. Tytär on vihreä hehkuva esine. Oota mummu, älä nyt vielä kuole. Ei, sori, Kirjoita nyt mun ei kuulu, nimi mitä kaikkiin sanoit. testamenttiin. Minä rakastan sinua. Ja tulen aina olemaan sinun kanssasi. Minä muutun nyt siniseksi pölyksi mieheksi. Thanos-näppi, ystävyyden taikavoiman ja power of red, ehkä se verkkulli, mikä te koko ajan Koemaistiaineen. Mummeli. Täällä taas ämmät. Seksus. Toni! Ralph! Lopettakaa! Ah! Ah! Äkkiä karko. Lähetään. Minäkin toihin. Pipi. Pipi, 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 pipi. Pipi, pipi. Nappausyritys! Pipi. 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 Hei, tulkaa. Täällä on turvallista. Pois alta, risut ja männynkävyyt! On huuda. Hokkus pokkus simsalabim, teen seinän niin kuin Fortniteis. Keijulinnoitus! Krista, tuohon meidän pitää saada kaikki pois täältä. Ei kun nyt suksitaan kuuseen. Ei me voida. Ei meillä oo muuta paikkaa. Tää on meidän koti. Pois juoksuu! Zack. Ei helvetti. Tää on sit viimeinen kerta, kun mä pelastan sut. Ei, Didi, vie mut takas metsätyökoneelle! Onko sulta tullut ihan pöpi? Will Smith läpsäis syy! Heil Hitler, Befehlshaber des Dritten Reiches. Toinen yritys! Niinhän sitä sanotaan, että soat loppuu sotimalla. Joo, okei, quotea niitä vanhoja leffoja vaan, no niin nyt mennään sinne metsätyökoneelle! Bazinga! Hyvät matkustajat, tervetuloa American Airlines lennolle 11 tänä kauniina syyskuun 11. päivänä. Olen kapteeninne Omar Pohjoistorni ja lentomme kestää siihen asti, että törmäämme joihinkin korkeisiin asioihin, jotka sattuvat olemaan edessämme. Oikein hyvää matkaa kaikille! Ei, Diddy, sinne ohjaamaan, siellä missä on se virtahepo ja sauva, Venäläinen kello 3, 360 no scope, ratatatata. Ei Toni, näet sä ton? Sinä tästä menee just Batman. Simo, snaippaa noin venäläiset! Lähetetään protonitorpedo kuoleman tähden epävakaaseen reaktoriytimeen! Ei vittu toi musta mies ampuu, se pitää kun Ei helekatti, nyt Kun mä tajan väistä kuule sitä. nelahtanut. Miksi et väistänyt sitä juttua vitun keilaa? Ei,
Ei, hei Toni, meidän ikkunassa on joku oranssi Kevin Hart. Toni! Ralph! Se on minä tässä! Zack! Kato nyt tossa sulle se välipala. Pysykää liikkeessä, pojat! Miksi joku iso Tasapainottelu! Epäonnistuminen! Ei leikatti, pitää kuolla. Ei. Etkö nähnyt mukaan edes pystyssä pysy? Nyt ajakin tässä vähän matkii sua. Mandariinin työntekijä! Tossa olet jäkkä! Nyt tein jotakin. Ois pitänyt sumuttaa raidia. Kauniit siivet irtoavat niin helposti. Kyllä. Mitä tapahtui energialle? Päivää se vuorimommelin Force Ghostit. Muistaaks mitä sanoit vihreistä hehkuvista esineistä? Imuhyökkäys. Ei! Mun anime-vaifus kuoli! Ei. Krista. Kävi just parturissa. Mitä vittua? Mitä helvettiä mulle tapahtuu? Ehkä kerran tiedetään, saa se muuttaa syntymään, siksi kasvakoon. Joo, tulkaa kaikki. Alko tästä jo kasvamaan? Tulkaa nyt lorakseen vähän äkkiä. Tyypit, tulkaa vähän äkkiä. Tulkaa. Tulkaa, mennään. Hitto, se anime-vaifu kuoli. Olisipa hän yhä täällä kanssamme. Hei, kattokaa. Kebab.
Yeah. Me teimme sen, Zack. Nyt Seksus ei voi enää ikinä koittaa oilapata perunakullia. Mutta ihmiset silti voi. Siksi mun pitää lopullisesti leftata tästä partysta. Osa musta haluu kyllä todella jäädä. Osa sinusta tulee aina jäämään tänne. Sinähän annoit minulle yhden varpaistasi. Taianomainen esine! Muista kaikki, Zack. Unohtaa et saa. Et milloinkaan. Joo, mä pistin sulle friend requesti Fortissa. Kiva. Ättään sut takas. Ei kai se nyt lähti saatu mitä lihapuolia. Olisin kyllä mieluummin syönyt sen tai jotain. Alakazam, Alakaziem. Liittovaltion vankilaan. Sinut nyt vien. Hyvästi, Zack. Yeah. Ei. Didi. En tajua haluta sun rahoja enää. Joo, heippa, ei tuu ikävä. Zack. Mitä täällä oikein tapahtui? Istutus! Ehkä oikea perunagulli oli meidän matkan varrella saadut ystävät. No ei se ole minä taas kummitusmummo. Pitäis trollais noita ihmisiä vähän. Hei. Mihinkä meettä?